Mennään katsomaan se Mika Mesto. Hyvää päivää, tervetuloa. Tässä on potilasuhri. Okei, Mika, tervetuloa. Astutaan sisään. Joo. Okei, koska sinua on viimeksi hoidettu? No siis ei mua ole hoidettu oikeastaan koskaan. Mä oon käynyt pari kertaa naksauttajalla siis. Joo, kiropraktialla vai osteopaatilla? Siis ihan fysioterapeutilla, joka on pistänyt mun suoliluun ja äsnivelen niinku. Äsnivelen toimintaa. Joo, okei, joo. Se on teidän lukkoon sitten. Joo, se on mulla kipuillut, mutta joogan myötä se on helpottanut. Okei, onko issiäkseen tullut polven alapuolelle kipuja? Ei. Ei ole tullut, okei. Se on pelkkä pakarakipu. Joo, okei. Päälolihaksen päällä, okei. Sen jälkeen, jos mä katson sun kanssa tässä näin, niin sä puret kans hampaita yhteen. Huomaa, että sulla on vähän ristikkäispureta vikaa. Joten mä kurkkaan nyt sinne suuhun nyt ihan saman tien. Okei. Oma suu, katsotaan sinne. Joo, sulla on ihan nätti rivistö. 7, 6, 5, 4, 3, ihan ok. 2, 1, jos voidaan vähän suoristaa. Ihan nätisti. Yläkerta on tosi hyvä. Pappa hampaat kiinni. Joo, pikkusen jää vajaaksi sulla toi. Purentat vähän menee ristikkäin. Sitten kokeillaan toi kovuusalue sulla. Avaa suuta. Joo. Nyt sä tunnet täältä. Joo. Eli tässä niin huomataan se, että ristikkäispurentavika tekee aika usein tän. Joo. Otetaan toinen puoli kanssa. Niin saadaan nähdä, joo, sama juttu täällä kanssa. Joo, nää on aika kova. Pientä mikrohalkemaa sulla tässä on etuhampaissa, joka tarkoittaa sitä, että sä närskutat hampaita yhteen yöllä. Jos tässä niin kokeillaan, niin tulee kuinka terävät nämä on. Joo. Ne on halkeamia. Okay. Nyt puhutaan niistä mikrobista halkeamista. Ja nämä on yleensä sitten semmoista, jos ollaan paljon etikan kanssa, sokerin kanssa tekemisissä, niin tarkoittaa käytännössä sitä, että jossain vaiheessa sitten tulee niin sanotut hammaspeikot. Joo. Ja se on sitten aika kallista tai etuhampaiden juurihoito. Nämä ei ole mitään ilmaisia. Siksi on niin hyvä hoitaa kiskolla nämä, pureta kiskolla, hampaat kiinni. Hyvä. Silloin kun se puretakisko tehdään, niin otetaan muotit täältä ja sen mukaan sitten tehdään sulle istuvat hyvät kiskot, jotka sitten estää yöllä sitä närskuttamista. Miten te kaikkea tänään niin kun teette kautta, miten te selvitätte? Joo. Ja mikä niistä tulee olemaan sitten varmaan mulla aika hyödyllistä tuohon valmentamiseen? Totta kai. Nyt tehdään aluksi se, että otetaan paita pois. Katsotaan toi lainaniikamiston alueiden erovuus, onko sitä paljon. Katsotaan lonkan jutut, koukistajat, miten ne liikkuu. Sitten L5 ja 1, käydään läpi vähän siinä, manipuloidaan sitä. Katsotaan, miten sulle se toimii siellä, että onko siellä sitten heitto, onko siellä lukkoja, mekaanisia lukkoja, jotka vaikuttaa sun taas sitten kävelemisiin ja siihen liittyvää seikkaa. Koska aika usein sitten kun ne on pois paikoltaan tai ne on lukossa, niin sitten on taas ulko- tai sisäsyrjä kävelyvika, joka vie sitten taas pikkuhiljaa polvilumpiota huonoon kuntoon. Tai sitten se menee suoraan lonkkaan ja sitten tulee issiäisvaivoja. Nämä pitää niin selvittää just sitten hyvin tarkkaan, että miten se tehdään. Treenaamisessa se on sitten taas hyvin tärkeää. Sitten tulee just jalkatreenaamisessa tulee nämä oireyhtymät tulee silloin esille hyvin nopeasti. Koska sitten monella jää pois, ei haluta tehdä sitä tiettyä liikesarjaa, koska se kipu tulee. Niin kuin sä tiedät, että se on niin. Ja sitten sitä täytyy ruveta funtsia, että mitä sille voidaan tehdä. Onko siinä jotakin muuta, millä voidaan se ohittaa. Mutta sitten tullaan taas siihen kysymykseen, että miksei sitä voida hoitaa kuntoon. Aivan. Niin. Ja tässä on niin kuin sulla hirveän tarkka se systeemi. Sun pitää niin kuin tietää analysoida se, että mikä on silloin homman nimi. Sehän se vähän yksi olikin, että kun tässä tosiaan tehdään tällainen kokonaisvaltainen elämäntapon muutos, niin eikä mitään projektia niin kuin puhuttiin, vaan se osana arkea. Nyt kun me saadaan kaikki nämä, ja tullaan lähteä muuta valmentaa, totta kai valmentaa hyvästi, mutta paremmin lopputuloksen me saadaan, kun mä tiedän oikeasti, että mitä ei kannata tehdä. Ja mitä pitää huomioida ja mitä ei saa mistä näin pois. Joo, ja se on asiakkaan näkökannalta paljon kivempi, kun joku kertoo sen asian, miten on ja miten tehdään se. Jos se ongelma on, niin silloin ammattilainen osaa sen kertoa, missä se apu saadaan. Kyllä. Ja sitten mennään siitä eteenpäin. Niin. Okei, teille yhteenveto. Eli nyt hoidon aikana selvisi tässä näin, että mikä se nimi oli? Sini. Siniltä, että vähän vanhaa vaivaa, jota on aikaisemminkin manipuloitu, on nyt vähän uudistunut. Uudestaan kuvioihin tullut sieltä pikkuhiljaa. Ja siellä L5 ja 1 väli on pieni tämmöinen nähtävästi pieni prolapsin alku, eli pullistuman alku. Mutta se ei ole vielä niin
niin suuri, että siihen kannattaisi magneettikuvaa nyt ottaa. Koitetaan nyt saada sitten pikkusen manipuloitua sitä auki, niin kuin tässä nyt äsken tehtiin. Että avattiin sitä L5 ja S1 väliä auki ja saatiin kävely heti paremmaksi. Että ennen sitä tietenkin oli se, että ulkosyrjälle tuli kävely eikä kantapäälle ollenkaan. Nyt kun se manipuloitiin tässä vähän, niin saatiin kohdistettua se painojakautuma nyt oikein niin, että saatiin se kummallekin sitten kantapäälle se askelma, joka on hyvin tärkeää. Silloin se on eteenpäin viemään, eikä se pamahda ja rasita silloin lonkkaa eikä polvilompiota niin paljon. Et ensi kerralla sitten manipuloidaan niin, että otetaan sitten mukaan siihen 4, 3, 2 ja 1. Katsotaan niiden toiminta, niiden liikkuvuus okaharakkeiden kulmista. Katsotaan, että miten ne liikkuu siellä okaharakkeet, onko lukkoja siihen liittyviä seikkoja ja sitten manipuloidaan sen mukaan. Sitten myös avattiin rintaranka-nikamia tuossa vähän, käsiteltiin niitä, ne saatiin auki. Silloin saadaan pään kääntyvyyttä kanssa auki ja myös sitten hengityskulmaa saadaan ikään kuin enemmän otettua sisäänpäin. Oikein reilusti sitä ilmaa sinne, koska nikamat on auki, lukot on poissa. Eli oikeastaan tämä oli nyt se mitä nyt tällä hetkellä tehtiin ja saatiin ihan hyviä tuloksia. Sini on varmaan ihan tyytyväinen itsekin. Joo, kyllä. No, että saadaan sitä kipua pois, iskiä sieltä pois. Ja seurataan tilannetta, jos oireet pahenee, niin sitten otetaan magneettikuva, katsotaan sen jälkeen sitten mitä tehdään. Ja sitten tietenkin sitten voidaan ottaa ortopedin mielipide siihen, mitä hän suosittelee sitten lisätutkintaa tai onko sitten jopa leikkausta. Et yleensä ei leikkausta käytetä näissä pienissä prolapseissa. Annetaan ajan kulua, se on 6 kuukautta, se on suunnilleen kuivuu se prolapsi sieltä pois kokonaan ja sitten vältetään vaan sivuliikkeitä, jotka sitten ärsyttää sitä siinä vaiheessa, kun se prolapsi siellä on. Et ensi kerran sitten manipuloidaan tätä ja sitten mennään sinne kaulalihaksiin, päänkääntölihaksiin ja sitten mennään tietenkin sitten sinne suuhun, laitetaan kumihanskat käteen ja katsotaan niitä, venytetään sitä suujuttua ja sitten puretaan liittyviä ongelmia, katsotaan siihen, mutta jätetään tämä nyt tähän ja otetaan ensi kerralla sitten lisää.